Tässä jaksossa me asennetaan Honka Frame-kehikkoon ikkunat ja ovet ilman listoja. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honka-rakenteen, Finnfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopaalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Ekana me lähdettiin noista avattavista ikkunoista. Tähän kohteeseen valikoitui Skaalan Arvo Plusan ikkunat, koska niiden U-arvo on yksi markkinoiden parhaimmistoa. Kun tehdään erinomaiset seinäeristykset ja kattoeristykset, joissa on vähän enemmän kuin minimit, niin kannattaa myöskin siinä vaiheessa panostaa myös niihin ikkunoihin ja oviin. Eli ikkuna-asennuksessa meillä ei ole elementtilappuilmaa, vaan me vedin tuosta Bossin jiirisirkkelillä. Nämä on kaikki laitoi ohjuri ja kaikki on saman mittaisia. Ja sitten kun saadaan tämmöisen isomman nipun, niin se on helppo tarkastaa, kun laittaa ne niput vierekkäin, niin onko se tismalleen sama korko. Näin. Sitten voi vaikka tehdä erilaisia nippuja niistä, niin onko sama korko silti. Eli molemmin puolin meillä on 2 senttiä tilaa, eli ikkuna tulee tasan sentin tämän pykälän verran päälle. Eli sisäpuolelta ei näy mitään muuta kuin tuo ikkunan reuna, eli tästä tulee listaton asennus, kuten noista kiinteistä ikkunoistakin. Niin se on tässä frame-rungon parhaimpia puolia, koska meidän ei tarvitse niitä listuttaa ollenkaan. Laitetaan nämä sentipaksuiset lätkät tänne pohjalle. Näitähän voi kylvää ihan niinku mielinmäärin, kunhan ei laita ruuvi paikoille. Pyrkii siten, että ei ole se ruuvi kohdalla, koska ensinnäkin se rupeaa pyörimään hullun lailla. Toiseksi se sitten saattaa halkasta, varsinkin kun meillä on puukapula. Ja sitten päätetään puoli, mihin sitten tulee myöskin seinäpuolelle, joka kiinnitetään ensimmäisenä näistä. Ja nyt kun tässä tulee iso ikkuna, näin, että tossa on tämä puoli, on siinä niinku järeimmät saranat, laitetaan sille puolelle sitten nää. Mä vedän aina viimeistellä naulana nää kiinni, niin pysyy sitten asennuksen ajan siellä. Kun ikkuna tulee tähän pintaan, me saadaan vielä uretaanit sitten täältä reunoista vedettyä ihan tänne etureunaan asti. Ja uretaanissa on se hyvä puoli, että niin kauan kun sitä pintaa ei lähde uretaanissa leikkaamaan, niin sehän on aika tiivis. Ja nyt kun me saadaan se valmis pinta, sitten kun se kovettuu, niin sehän turpoo tänne suoraan tätä reunaa vasten. Niin meidän ei tarvitse siltä puolelta lähteä leikkaamaan. Ainoastaan tältä ulkopuolelta sitten leikataan tästä uretaanit pois ja sitten se teipataan. Ikkuna asettuu suoraan tähän eristeen kanssa sitten samalla tasolla. Näin ikään. Jotta se eriste ja ikkuna on samassa linjassa, koska jos ne ei ole, niin sitten pääsee niinku kylmä jotain kautta uimaan sisään. Nyt meillä on alkuvalmistelu tässä tehty, niin puretaan ikkuna. Ainoa mikä on settautui vähän haasteelliseksi se, että kun ei ollut ikinä avannut niitä, niin vähän se, että miten sitä saranaa käytetään ja miten se irrotetaan. Koska se sisälehdessä oli 3 ikkunaa ja sitten siinä ulkolehdessä oli 1 ikkuna. Niin se sisälehti painoi aika paljon. Ja varsinkin sitten noin makuuhuoneiden ikkunat, niillä oli sen verran kokoa, niin kyllä siinä vähän joutui punnertaa. Tuossa on piilosaranoiden se säätöruuvi ja se osoittaa tällä hetkellä suoraan tänne sisäänpäin. Niin se käännetään tonne osoittamaan ulospäin, jotta meillä on mahdollisuus saada tää pois täältä. Sitten täällä on 2 ruuvia, tossa ja täällä takanurkassa toi. Ja ne otetaan irti, ei käytetä koneita. Sitten irrotetaan tää ulkoikkuna ja tää on 1-lasinen ja tää sisempi, niin siinä on 3 lasia, että se painaa merkittävästi enemmän kuin tämä. Otetaan tää sivuun. Ja nää sitten aina hyvää talteen. Normaali tappiliitos. Näillähän ne normaalit ikkunat on kiinnitetyt, mutta tää on piilusaranointi, niin tässä ei ulospäin näy saranoita ollenkaan. Se on täällä yllä. Ota! No, toi irti.
Verkko kannattaa tässä vaiheessa ottaa talteen, että se sitten sinä muuttopäivän on vielä ehjä. Ja ei ole niin pölyinen. Ja ikkunoiden osalta minimivaatimus on U-arvo 1. Ja nyt meillä on kaikki ikkunat, sekä kiinteät ja avattavat, on alle 0,6. Eli energiatehokkuus on 40% parempi näissä ikkunoissa, mitä tällä hetkellä Suomessa saisi rakentaa. Eli bueno. Ekana me asennettiin kaikki avattavat ikkunat. Alustapuolella, missä on kiilat. Sinne vaste. Noin. Nyt kun me vedetään se tonne kiiloja vasten, niin se on siinä. Sitten kun käy sisältä katsomassa, niin siellä näkyy kuinka nätisti se asettuu tonne loveen. Ja normaalisti jos olisi tappi liitos saranoissa, niin täällä näkyy sitten ne tapit. Ja tästä pitäisi puusta veistää sitten palane. Nyt kun ei ole tappeja, niin tää aukeaa kokonaan 90 astetta tuohon sivulle. Tää piilosaranoin, niin hyvä puoli on kyllä siinä, että ei tarvitse sitten askarilla ja tulee semmonen cleanin näköinen. Ja mikä parasta, näitä tappisaranoita, näitä ei pysty oikein mitenkään järjellisesti säätämään, niin näissä on suoraan jonkin tasoinen säätö kuitenkin olemassa. Mikäli ikkunat jossain vaiheessa väsyy, niin pystyy sieltä säätämään. Nyt kiinnitetään vähän tolleen viistoon jokainen ruuvi, jolla me sitten vedätetään se kiinni tänne ihan reunaan, jotta tänne ei jäisi sitten koloja. Pitää vedättää. Nyt pitää tuolta tavasta. Onko meni? Joo. Ja vielä varmistetaan, että tää nyt pitäisi olla. Se on hyvä. Nyt kun on nurkat kiinnitetty, nyt voi kiinnittää kaikki muut ruuvit. Näitä ei tarvitse vetää enää hampaat hirveästi, kunhan saa tiukalle. Noin. Sitten pikkunen. Pysyy siellä. Mä käännyn tänne. Alapää on. Yläpää pitää vähän. Pidä siinä. Mä vedän ruuvit. Eivät ihan pohjasta käännä nää mitään. Sitten kokeillaan. Sitten tämä kieli. Tässä pitää vähän avittaa ikkunaa. Sitten tässä kohtaa tarkastus, että kaikki liikkuu hyvin ja ei kulu narinoita ja menee hyvin lukkoon. Se on siinä. Noin. Noin. Asennus ei pääty tähän. Nyt sisäpuolellahan kaikki on nyt meidän osalta valmis. Täällä on vedetty kiinni tänne ympäristöön, niin se on suoraan näissä palkeissa. Niin se on valmis lopputulos. Sitten ulkopuolelta käydään nyt laittamassa uretaanit. Sen jälkeen kun uretaanit kovettuu, niin teipataan. Eli nyt tänne uretaanit. Ja koska tää on 17 senttiä vahva tällä hetkellä tää ikkuna, niin mä vedän semmosen aina 3 kerroksella. Eli ensimmäisen kerros ihan vaan tarkoitus saada tonne ekat 5 senttiä suurin piirtein vaan täyteen, että saadaan sinne ihan pohjalle asti se massa. Sen jälkeen vedetään tuohon keskelle
ja sitten ihan lopussa vedetään tähän NS-pintakerros. Ja jätetään se semmonen 2 senttiä vajaaksi, tää uretaani. Kun se tulee turpoamaan sieltä silti, vaikka me jätetään 2 senttiä tästä pinnasta se vajaaksi, se tulee turpoamaan pari senttiä tästä yli. Eli pilli työnnetään tänne syvälle. Sitten ruvetaan aluksi pursuttaa toi alkuosuus tuolla, että saadaan se eka 5 senttiä tonne täyteen. Ja sen jälkeen tähän suurin piirtein samanlainen kerros ja lopussa sitten jätetään tuohon pari senttiä vajaa suurin piirtein. Se tulee turpoamaan tämmönen 15 sentin alue, tai ainakin 2-3 senttiä tulee pihalle päin. Niin jättäkää sitten vajaaksi, koska jos te vedätte suoraan tähän pintaan, just tälleen 3 kerroksella, tai vedätte vaikka kerralla, mutta tähän pintaan asti, niin sitten lopputulos on se, että se on täällä pitkiä ikkunoita sitten uretaanit ja sitten se on ihan hirveä homma putsata. Sitten se, että jos sinne jää pikku ilmakupla johonkin näiden mun 2 uretaanikerroksen väliin, niin sehän turpoo tuolla kyllä niin kuin kaiken umpeen. Nyt tärkeää, että me saadaan takalaida yhtäläiseksi, että se on oikeasti varmasti tiivis siellä. Nyt mä pääsen vielä se tarkastamaan hyvin. Jos kävisi siten, että teillä tulee uretaani liian pitkälle tohon vähän päälle, niin nyt kun tää on tuoretta, tää alumiini, siinä ei ole naarmuu, se on putskliini, niin nyt sitten tuoreesta se lähtee paljon helpommin irti. Mutta jos ette saman tien putsaa, että kuvitellaan vaikka, että pari kuukauden päästä rupeatte putsaamaan niitä uretaanin jälkiä, niin ei sit lähde yhtään mihinkään. Ja vaikka lähtisi, niin siinä on pellissä sitten, tai pellissä, niin tuossa alumiinissa on selkeä jälki. Nyt jos joku ihmettelee, minkä takia mä tolleen teen aina tälleen ja sitten pikku väliin, että taas uudestaan tööttään, niin syy on siinä, koska mun pitää oikein saada tonne perälle. Niin tää on sen verran ahdas väli, että tämähän ei liiku toi kohta tuolla niinku putkeen, koska se on aika ahdas aukko. Nyt kuitenkin mulla on toi kärki, nyt mä pystyn vetämään tätä seuraavaa kerrosta vähän paremmin. Ja sitten tästä ainakin saadaan nyt kerralla tää niinku valmiiksi. Jos jätetään tonne tarpeeksi syvälle, niin kun se lähtee turpoamaan, niin siinä vaiheessa kun se saavuttaa tän reijän ulostulokohdan tästä, niin siinä on tullut nahottunut pinta, niin silloin se ei niin herkästi sitten jää tuohon lasiin ja muihin sotken niinku paikkoja. Paras hetki leikata nämä uretaanit, varsinkin kun tämmönen paksu ikkuna, johon on vedetty se 15 senttiä uretaanivahtoa sinne, niin odottaa se 12 tuntia käytännössä seuraavana päivänä sitten leikkaa. Jos on oikein ihanteellisissa olosuhteissa, sit saattaa saada vielä saman päivän aikana leikattua, mutta antaa se turvata rauhassa ja kovettua rauhassa ja sen jälkeen leikkaa, niin sit saa nätin leikkuusauma ja sit siihen saa teipitkin nätisti. Selkeä ylimääräisesti leikataan pois ja siihen laitetaan teippi. Näähän teipataan tästä ylä ja sivu. Sitten että se tulee metalli päälle tai alumiinin päälle, semmonen puoli sentti sen päälle ja sitten tänne pitkilevyyn. Ja sen jälkeen kun se on teipattu ja täällä alapuolella se teipataan tänne alempaan puuhun. Koska täällä on pohjassa, täällä on reijät, josta sitten tulee vesi pois. Mikäli vettä sataisi ja tulisi tohon noin, niin ne tulee tästä alimmista reijeistä. Niin täällä se pitää nimenomaan teipata tänne alapuuhun kiinni. Ei metalliin, vaan alapuuhun. Tällä työmaan lehtipuhalin on päässyt kyllä ihan uuteen arvoon arvaamattomaan. Teippi tarttuu vähän paremmin kuin pohjatoputsit. Sen jälkeen kun meillä oli taas kaikki paneelityöt tehty, me asennettiin vasta kiinteät ikkunat paikalleen. Kiinteiden ikkunoiden syy, minkä takia ne asennettiin vasta paneelityön jälkeen, oli siinä, koska ne on aika herkkiä kuitenkin ikkunat ottamaan osumaan. Ja sitten meillä on kaikki kiinteät ikkunat tuossa samalla alueella. Ja me aletaan suojella nyt viimeiseen asti. Niin nyt kun meillä ei tipu mitään puutavaraa tai muuta vastaavaa siitä läpitte, niin
me päästiin asentamaan ne turvallisesti ja noin varsinkin alaosa ikkunat. Me ei haluttu, että siinä on mitään telineitä edessä ja taas me tarvittiin telineitä niin kauan kuin meillä oli paneelihommia menossa. Niin kaikki kiinteät ikkunat vedettiin kerralla tonne paikalle. Sitten teipetaan tämmönen tiivistenauha tänne paikalle. Tää tulee ihan pari milliä tosta liitoksesta. Ja tuolta sisäpuolelta sieltä tulee vaan silikooni. Eli ei liian syvälle, jotta sitä silikoonia ei tarvitse ihan älyttömästi laittaa. Mutta ei myöskään tätä mustaa näkyville tänne, kun se näkyy sisälle päin. Sinne ei saa silikoonia. Silloin kun ei saa silikoonia, niin ei saa tiiviiksi. Tää on ihan samanlaista duunia, kun on lasiterasseja aika paljon pystytellyt. Ja kasvihuoneet ihan samanlaista teippailua. Ja kun tämmöstä nauhaa kun laittaa, niin kans se, että katkoteräveitsi on hyvässä tikissä, että saa leikattua sitten, että ei repeydy, kun noin muuta puskusaumoja on tosi hankala tehdä näistä. Noin. Vähän keventynyt niistä ensimmäisistä, kun hirsiä loksauteltiin paikalle ja nyt on tiivisteho. Joo, tää leikkimielisesti vuosikorjaushommat. Eli isoissa taloissa, kun sitten 2 vuoden kohdalla tämmöisessä taloyhtiöissä, niin vuosikorjaushommia kun mennään tekemään, niin niitä kans kutsutaan silikonin nuoleskeluksi. Eli tää niinku, ei tää nyt tietenkään samaa oo, mutta niinku vertaiskuvaltaan, että alussa heilutettiin lekaa ja sitten tässä vikassa tehdään näin. Että siisteytyy homma. Sehän myös tarkoittaa sitä, että ollaan edistytty hyvin. Ja vielä jo valmiiksi muistutan, että mikäli te lähdette itse sitten jotain ikkunoita asentaa, niin vaikka joitain ikkunoita pystyy asentamaan ilman imukuppeja, niin imukupit aina kannattaa olla. Se on helpompi sitten siirrellä ja nostella ikkunoita, kun on hyvät imukupit. Ja siinä kohtaa ei kannata säästellä, kun mun nuo imukupit, mitä täällä käytetään, niin ne maksaa semmoisen joku lähemmäksi 100 kappale. Semmoiset niinku pilipali-vehkeet, niin no, kun ikkunaa ostatte, niin tiedätte kuinka paljon se maksaa. Ja sit voitte laskea, että kuinka monta sillä saa ostettua niitä. Imukuppinostinta, niin aika monta. Tää on niinku helppoa hommaa, tää vaatii vaan niinku lähinnä tarkkuutta. Ai, se ei ole voimalaji. Ei, tässä ei pullistelut auta. Otetaan jonkin matkaa sitten näkyviin, mikä tuntuu hyvältä, ja sitten kevyt, voiko sanoa veto, siis laitetaan vaan sitten suoraksi, ei vedetä, koska silleen, että saadaan se suoraksi ja sitten lähdetään laskemaan tuolta alas, saadaan suorat linjat. Nyt vaan laitetaan puukko tuohon edellisiin juureen ja sitten täältä vedetään. Näin. Nyt se on täydellinen puskusaamoliitos. On asennettu ennenkin tiivistettä. Mites tuo tiivisteen asennuksessa, onko tuosta pituudesta hyötyä? Kyllä siitä pituudesta kyllä työmaalla erinäköisissä jutuissa aika paljonkin hyötyä.
pidemmät takajalat kun on, niin yltää tekemään vähän eri tavalla. Toisin se on huono puoli meillä sitten pidemmillä kavereilla, niin noi selät ei yleensä ole ihan niin hyvässä tikissä kuin vähän noilla lyhkäisemmillä. Ja ennen kuin päästään kiinteitä ikkunoita asentamaan, niin meillä vielä jatkuu nämä valmistelevat työvaiheet. Me teipattiin nyt kaikki tuolta karmista valmiiksi. Nyt tähän tulee nämä rimat. Ja nämä on 3 puolelta maalattu, yksi on vähän huonompi puoli, niin tää laitetaan sitten tonne niin sanotusti karmia vasten. Ja ikkuna tulee sitten tähän. Eli ikkuna jää sinne tuon rungon, tuolla runkoon teipattu tää tiiviste. Niin tulee ikkuna sitä vasten. Ja sitten täältä toisella puolella tulee puurimat. Sitten ulkopuolelta, jotka niinku tiivistää. Että se jää niinku tämän tiivisteen vasten molemmilta puolilta. Muuten tulee puurimoilla, mutta alapuolella tulee tommonen alumiini. Mä näytän sen sitten tuossa seuraavaksi. Ja samalla tavalla taas se 2-3 milliä tuosta reunasta. Niin ei tarvitse ihan mahdottomasti sitten läträtä sitä silikoonia. Tämmöisiä samanlaisia frame-runkoja on myös Hongalla ollut ja myöskin noissa hirsitaloissa. Eli hirsitaloissa on muuten niinku hirttä, mutta sitten siellä on esimerkiksi päätyseinää tämmöisellä frame-rakenteella. Niin sitten se tulee tällä samalla niinku mekanismilla nuo kiinteät ikkunat kiinni. Nämä kaikki tuli alumiinit sekä nämä puurimat. Se oli pitkänä tavarana, ne on sahattu sitten mittojen mukaan täällä työmaalla. Nyt sitten tämä alapuolen lista, joka tulee ulos. Ja näytetään tästä, että miten tämä sinne niinku tulee. Eli tässä on se alapuolen rima. Ja kuten huomaatte, alapuolen rima ei ole puuta, vaan se on alumiinia. Nämä on leikattu mittoihin täällä työmaalla. Ja nyt jos leikitään, että tässä on se lasi siellä, niin se alapuoli tulee tohon noin. Ja sen takia täällä pitää olla tämän lasin ja tämän alumiinin välissä sama tiiviste tässä reunassa. Niin sitten tuossa huomaa tuommoinen pikku kaato sitten ulospäin, jotta se vesi sitten lähtee. Mikäli ikkunaan sataa vettä, niin valuu sitten pihalle sieltä. Ja tärkeintä tässäkin se, että pitää tietää, että mihin reunaan se ikkuna on tulossa. Jotta sitä niin kun saadaan se oikeaan kohtaan. Ettei mene silikoonia liikaa eikä liian vähän. Tässäkin kun pyrkii vetää 2-3 milli päähän, niin jos sä otat tälleen vaikka 5 sentin välein sen, niin faktahan on se, että se kulkee tälleen siksakkiin. Sitten kun sä otat tommosen niinku 30-40 sentin aina kerralla, vähän samalta kuin teippiä laittaisi. Sitten kun sä asetat sen siellä puolen metrin päässä kohdalleen, niin sitten se tulee koko matka hyvin. Ja vaikka siinä olisi se 1 millin hammastus, niin se näyttää suoralta. Sehän muutenkin noissa teippauksissa yleensä ihmisillä menee pieleen, kun jännittää niin paljon se homma, niin sitten otetaan semmosia niinku ihan pikkupalasia ja yritetään niistä niinku askarella. Ja siitä ihmetellään, kun menee aikaa ja sitten tulee semmoista siksakkia ja sotkua enemmän kuin sitä hyötyä. Tää on kyllä ihan ehdoton tommonen joku harjanvarsi viritelmä, niin meilläkin on tässä laitettuna. Niin. Muuten tää olisi aivan solmussa. Ja mikä tärkeintä, puhdas. Näistä alapuolen alumiinilistoista otetaan tää kulma pois, jotta kun tuohon tulee se ikkuna väliin, niin me ei sit rikota sitä
silikoonisaumaa, joka siellä menee pohjalla, että se saadaan varmasti menemään yhtenäisen. Muuten tää osuu sinne nurkkaan. Jos meillä ei ole nurkassa tarpeeksi se silikooni, niin vedetään tommonen pikku viisto vaan siihen. Mulla on täällä muovi alla, kun on aika teräviä osia. Sit saa suoraan heitettyä tän roskiin, ei jää pyörimään pihalle. Ei ole hyvä saada tommoista jalkapohjaa. Asennustapa oli ihan mielenkiintoinen, kun samalla tavalla taas meni sinne Honka Frame-uraan. Tällä kertaa ei tarvinnut mitään lasituslistoja sen erikseen niin tehdä kolota mitään. Vaan nyt suoraan ikkunat sinne paikalle ja alapuolelle laitettiin semmoiset kovat muovilaput, jotka täytettiin ne silikoonilla. Sen jälkeen ikkuna paikalle ja sitten laitettiin pienet asennuslaput molemmille sivuille. Tässä kohtaa piti tarkasti painaa se siihen seinää kiinni ja varmistaa, että siellä takapuolella niissä eristenauhoissa sitten se oli niitä vasten. Sellaiset tiivistenauhat, mitä laitettiin edellisenä päivänä. Turvanaru väliin. Valmis? Nyt. Yläpuoli, joo. Sitten vielä alapuoli. Nyt. Kiinteiden ikkunoiden asennuksessa pitää käyttää vain valmistajan suosittelemia silikooneja, koska nuo ikkunan liimamassat saattaa reagoida johonkin muihin ja tulla väriääntymiä ja sitä kautta kesto tai energialuokka huonontua, niin ei lähdetä leikkimään näillä. Tehdään niin kuin ohjeet sanoo oikeilla tuotteilla. Ja vielä siinä tästä asennuksessa itse tykkää vetää alhaalta ylöspäin niin sanotusti rakentaa ja otetaan mun mielestä paremmin täyteen ylhäältä alaspäin sotkia. Sieltä kotin sulla on kädessä. Liimamassa puristi. Tää kannattaa olla, kun lähdetään laittaa näitä massoja tänne ikkuna ja rungon väliin. Akkuvehje. Akkuvehje, kyllä. Yhteen ikkunaan menee 3 tuppia, niin siitä voi jokainen laskea, että se päivän päätteeksi tuntuu hiukan sitten ranteessa. Hyvät vehkeet ja saa parempi tasoinen työlaatu, kun se saa vedettyä tasasta syöttöä, tulee massaa. Sitten me tehtiin sinne oikein mittaiset vastakappaleet ylös ja alas. Niihin taas eristenauha paikalle ja porottiin esiporausreiät ja ruuvit valmiiksi. Ja alapuolelle tuli alumiinilista. Alumiinilista laitettiin paikalle ja sinne painettiin samalla ikkuna, jotta saadaan tiivis liitos, jotta ikkuna on oikeasti molempien tiivisteiden välissä. Nämä kaikki esiporatut reijät vedetty hiukan viistoon tonne ikkunaan päin, jotta se vetää se vieläkin tiukemmin sitten tonne kiinni nurkkaan. Sieltä mä en kyllä mahdu painamaan. Aluksi tulee ylhäältä ja alhaalta kiinni. Sen jälkeen otetaan nämä asennuslaput välistä pois. Ja sitten laitetaan niihin asennuslappuja kohdalle silikoonit. Sen jälkeen kun oli laitettu ylhäälle ja alas ne, sitten sivuiset sai tarkat mitat. Ja tarkasta mitasta piti kuitenkin ottaa se 5 milliä pois, että saatiin tonne ikkunan alareunaan pikku rako. Täällä listojen alapuolella, kun tässä on tää alumiininen ja tässä on tää puinen lista, niin tänne pitää jättää tommonen muutaman millin rako, jotta se alapuoli, kun täytetään silikoonilla, niin se ei pääse makaamaan sitten puun päällä. Kaikki vesi, joka tulee tosta alas, niin saadaan tänne tehty vähän semmonen kouru, jotta se vesi pääsee sitten alas, eikä kosketa sitä puuta. Pyykästään tiivistepäät kaikki pölyt pois, jotta ei jää sinne mitään. Ja sitten tärkeää, että painetaan toi tonne syvään. Vedetään naulat vähän niinku helpottaakseen, että selkeä vaan ruuvata ja aina kun vedetään tonne kiinni, niin kaikki painetaan ihan sinne pohjaan. Odotetaan, että kaveri tulee tuohon apuun, niin saa noin loput väännettyä tiukkaan. Sen jälkeen kun se oli istutettu ympäriinsä,
niin sen jälkeen siihen vedetään vielä ulko- ja sisäpuolelle silikoonit. Tuossa oli 3 lasia noissa kiinteissä ikkunoissa. Painavimmat paino yli 80 kiloa, kevyimmät oli noin 50 kiloa. Eli helposti 2 tyttöä sai asennettua paikalleen. Sitten siellä olisi myykilaudutuksia, no ne on sitten niitä viimeistelytöitä, mutta sitten asennettiin ovet. Ja ovet samalla tavalla taas huulokseen valmiiksi kiinnitettiin. Ja ne tuli nyt niinku sisäpintaan, että se tulee vähän syvemmälle, mitä sitten nuo ikkunat. Ja ovissa sama juttu, nurkista kiinni, ovi paikalleen. Sitten katsotaan siinä vaiheessa, mun tapa on, että ovi vedetään ns. Mahdollisimman nopeasti siihen paikalleen, koska jokainen ovi on vähän omanlaisensa. Ne ei välttämättä ole täydellisesti ristimitassa tai suoria. Et vaikka te laitatte passilla ihan kaiken suoraan, nostatte oven paikalleen, niin saattaa olla, että johonkin suuntaan joudutte väärättää jotain vinoa, jotta se ovi toimii. Ja tärkeintä, että se ovi ja karmi kombo sopii yhteen. Siinä vaiheessa, kun teillä on kaikki suorassa, ok, ovi siihen paikalleen ja sitten tehdään ne vikat säädöt. Ja kun vikat säädöt on tehty, sivurumpit paikalleen ja sitten meillä on valmis oviasennus. Sitten vaan uretaan niitä sinne ja teippaamme. Mitä näyttää? Kattaa muuta se. No, niitä kattaa tuossa liittää. Laitapa toi vähän paremmin toi levy. Vähän vois vielä. Oliko täällä löysiä siinä yläpuolen rumpassa? Nyt meillä on pääovi, varasto-ovi ja terassiovi laitettu paikalleen. Ja kuten näkyy, täällä ne on puukotettuna rakenteeseen. Tää on mun mielestä tosi makea, kun tää on sisäpuolelta. Ihan samalla tavalla toimii kuin nuo kaikki ikkunarakenteet. Ne on nupotettu, eli sisäpuolelle ei tarvitse mitään listoa. Ulkopuolelta vielä pitää uretaanilla kiertää nää ja sitten tehdään teippaukset tonne. Se on kyllä, täytyy myöntää, että siinä on kieltämättä vähän haastava paikka teipata nyt tonne, mutta kyllä se onnistuu, kun tässä on sen verran sitä reenattu jo. Ja semmonen teippi, joka on niinku kaksiosainen se taustapaperi, niin sillä se teippaaminen onnistuu sitten hyvin. Tää sisäpuoli on kyllä mun mielestä aika makea, että täällä se näkyy. Täällä on Artopinen ovet ja ne on todella massiiviset nämä rungot näissä, et ei pitäisi ihan heti vääntyillä. Kuten huomaa, paksuutta on, niin sitten ne on vielä tuossa sisällä jonkin verran. Niin nyt ne on siinä. Ei mitään listoja. Sitten kun haluaa semmoisen viimeistelyn, niin tohon noin vetää ihan semmoisen pikku massan vaan, joka kannattaa laittaa kyllä senkin takia, koska uretaan nyt alkoi turpoa, jotta se ei turpoa tänne sisälle. Ihan sama me ollaan tehty näihin ikkunoihinkin, niin saa semmoisen viimeistelyn lopputuloksen, koska jos tuolla vähänkin uretaan, niin turpoi se pääsisi tulemaan, niin se laittaa kellertäväksi sen nurka. Ja sehän nyt ei ole nätin näköinen. Niin ihan pikku soiro sinne elastista valkoista kittiin, niin se on sisäpuolelta valmis. Nyt täällä sisäpuolella jatkuu sitten teippaukset ja mökissä on kaikki ikkunat ja ovet. Ja onhan tää nyt siisti, kun kaikissa on sama juttu. Ei mitään listoja, kaikki on runkorakenteessa. Se on optimisti tuossa sijoiteltu, että se on suoraan se eristeen kanssa samassa linjassa. Niin se on kans lämpöenergiatehokkuus kannalta myös paras, koska jos ne on eri tasoissa, niin sitten sieltä tulee kylmäsilta, että siellä on huonompi eriste siinä välissä. Nyt kun se menee samassa tasossa, missä on eriste, niin siinä on se eristävyys on samassa kohtaa, siinä ei pääse niinku kylmä menemään läpi. Eli
kyllä tää on rakentajalle suunniteltu varsinkin ikkunoiden asennusmielessä ja oviasennusmielessä tää runko. Ja varmasti sitten asiakkaatkin tykkää, kun ei ole niitä näkyviä listoja sisäpuolella. Ei jää listat laittamatta sitten, vaikka asunnon myöhemmin myisi. Mutta me nähdään ensi viikolla seuraavassa videossa taas uudet kujeet menossa. Se on moro! Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla.